Huomio, huomio. Turvakaaret laskeutuvat. Nojailkaa taaksepäin. 3, 2, 1. Kertataulujen vuoristorata on vaunuja pullollaan. Vaikka kiihtyisi vauhti jo sataan, ne opitaan kunnollaan. Kertotaulujen vuoristorata on vaunuja pullollaan. Vaikka kiihtyisi vauhti jo sataan, ne opitaan kunnollaan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Lopuksi nyt tulee vielä 20. Pysytkö kyydissä? Kertotaulujen vuoristorata on vaunuja pullollaan. Vaikka kiihtyisi vauhti jo sataan, ne opitaan kunnollaan. Kertotaulujen vuoristorata on vaunuja pullollaan. Vaikka kiihtyisi vauhti jo sataan, ne opitaan kunnollaan. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Pysytkö kyydissä? Kertotaulujen vuoristorata on vaunuja pullollaan. Vaikka kiihtyisi vauhti jo sataan, ne opitaan kunnollaan. Kertotaulujen vuoristorata on vaunuja pullollaan. Vaikka kiihtyisi vauhti jo sataan, ne opitaan kunnollaan. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 ja 40. Pysytkö kyydissä? Kertotaulujen vuoristorata on vaunuja pullollaan. Vaikka kiihtyisi vauhti jo sataan, ne opitaan kunnollaan. Kertotaulujen vuoristorata on vaunuja pullollaan. Vaikka kiihtyisi vauhti jo sataan, ne opitaan kunnollaan. 5, 10, 15, 20, 25, 30 ja 35, 40, 40.